Lähestyy saderintama tuommoinen, jos siellä kamerassa jotain näkyy joskus ne aivan selkeä tuonne rintama. Meinasin mennä just uimaan, mutta en meikkä. Näette sitten meri, eli järvi tässä tapauksessa valkoinen sieltä. Salamat tässä välähtelee ja kohta sataa ja rajusti. Täytyy mennä vähän kauemmaksi tässä sitten tänne lipan alle, että se nyt siinä tulee, näettekö te? Näettekö? Se on sadetta. Noniin. Nyt se tuli. Aika jännä. Tosi vaffa sade. Enpä nähnyt saderintamaa noin selkeä. Tuolla on äsken paistoi nimittäin aurinko ihan. Sanotaan tonne päin. Takaisin. Kyllä. Kato, kun tulee höyryä veden pinnasta. Joo, se on niin lämmintä se vesi. Toi, hui hyt, se onpa kylmä tuuli. Ihan uskomatonta. Kato. Oho, hei. Mä tuun sinne, ettei tää kamera kastaa. Ai vitsi. Aika myrähti. Tää sieltä lentelee. Se käpyjä vai?